Käykää asennon purkamissa ja lähemmällä katselemaan niitä lintuja. Tässä elokuvassa seuraamme Raimon ja Jekun metsästysretkiä Korpilapin laajoihin kiveliöihin, tunturien, aapojen ja metsäisten vaarojen maahan, ikivanhaan Sompioon. Raimo on Lokankylässä asuva poromies. Jekku on puolestaan Pohjanpystykorvien aatelija, Suomen mestari vuodelta 2009. Lukemattomia reissuja he ovat yhdessä näihin outamaihin tehneet. Kymmeniä kertoja on korpikuusten lomasta kulunut Jekun kiivas haukku, ja yhtä monesti Raimo on aloittanut varovaisen naakimisen haukulle. Joskus haukusta on tipahtanut komea ukkometso, oikea rumilus. Joskus koppelo on valppaudellaan vienyt voiton ja kadonnut kairaan. Eipä sitä erämies paremmasta välitä, kun saa kulkea vaaran rinteitä rämeiden laitamilla vaellella. Kuunnella koiran haukkua, keitellä kahvit tulilla. Nousta joskus tunturiin katselemaan maisemia. Yöpyä tulilla syksyisessä metsässä ja tietenkin joskus saada erämaan viljaa repun täytteeksi. Tästä meidän pitäisi Jekku kuule mennä yli. Tule häijä. Tule. Tule yli. Tule vain siitä. Tule vain. Siitä se pitää tulla. Tule vain. Tule vain. Tule vain. Tule vain. No tule vain. No tule vain. No nyt hyvä. Illa. Hyvä koira. Hyvä. Koskemattomalta ja autiolta tuntuva erämaa puhuu omaa kieltään. Sammaloitunut nuotiopaikka ja lahonneet louvepuut kielivät vanhasta asentopaikasta. Vuosikymmeniä sitten tässä on leiriä pidetty. Tiedä vaikka itse Mosko olisi retkillään yöpynyt. Näitä kairoja on ihminen asuttanut jo vuosituhansia, joten tarkkasilmäinen kulkija havaitsee monia merkkejä muinaisista pyytömiehistä. Tämä leiripaikka on iältään nuori, mutta järvien välisiltä maakannaksilta ja aapasoiden kaarteesta löytyvät pyöreät painaumat. Muinaiset peurojen pyyntikuopat, vieperhaudat ovat satojen, jopa tuhansien vuosien takaa suurista peuranajoista. Peura oli Metsä-Lappien tärkein riistaeläin, ja jokavuotiset peuranpyynnit olivat valtapyyntinä ja loivat elämän perusedellytykset. Metsäpeurat hävisivät Sompiosta 1800-luvulla. Tarujen mukaan ne jutasivat suurina tokkina itään, kauas Venäjälle, eivätkä koskaan palanneet. Sittemmin poroelo korvasi peurakarjat, ja poronhoito on vielä nykyäänkin tärkeä elinkeino tällä metsäperällä. Jo kohta rävähtää honkien lomasta Jekun kiivas haukku. Ensimmäinen tälle syksylle. Tätä hetkeä on pitkään, lähes koko vuoden kierto odotettu. Riekko aiheuttaa tilanteeseen omat kiemuransa. Koira käy tarkistamassa häiriön, mutta kuten yleensäkin palaa haukkumaan alkuperäistä lintua.
Tilanne on hankala, koska lintu on melko tiheän pusikon takana ja lähemmäs olisi päästävä. Valkoruskiaan kirjava koira näkyy avarassa maisemassa pitkästä matkasta, mutta lintu sulautuu oksistoon. Ei kestä Metso haukulle lähestymistä. Lintu ei lennä kovin kauas ja Jekku saa sen uudelleen haukkuun. Tilanne kuivuu lopullisesti kasaan ja syksyn ensimmäinen lintu jää haaveeksi. Vaaran uumenista pulppuava lähde antaa hyvän syyn pysähtyä pienelle hengähdystauolle. Tämä kaira on Raimolle erityisen tärkeä. Onhan hän täällä vuosikymmenet metsästänyt ja poromettässä kulkenut. Muutamia vuosia sitten alue oli jo nauhoitettu hakattavaksi, mutta Raimon ja muiden kyläläisten tarmokkaasta vastustuksesta johtuen tämä palanen hienoa kairaa säästyi hakkuilta. Ainakin toistaiseksi. Pieniksi ja pirstaleisiksi ovat laajat Sompion korpikuusikot ja metsäiset vaarat käyneet. Metsäautotiet ovat täydentäneet tuhoa halkoen kaikkia suuria, ennen niin erämaisia kiveliöitä. Läjä Luita puhuu omaa kieltään luonnon kiertokulusta. Tähän hirven tappoon on ilmeisesti ollut syypää Kontio, tuo metsän kuningas. Ison sarvipään on mesikämmen tavoittanut. Kaukaa kuuluu taas Jekun haukku. Matkaa on koiraan useampia satoja metriä. Kiväärillä Raimo lintuja metsästää.
Sillä tulee ammuttua harkittuja laukauksia, eikä lintu kovin herkästi jää raanaaksi. Jos laukaus menee isommalta puolelta ohi, niin lintu lähtee terveenä lentoon. Mikäli kuitenkin osuma on huono, niin koira hoitaa homman, sillä luodista osuman saanut lintu ei jaksa kauas lentää. Raimo lähtee yleensä spiraalimaisesti kiertämään puuta, samalla koko ajan varovasti lähestyen. Koira merkkaa tarkasti puun, jossa lintu tai joskus orava lymyää. Huonosta merkkauksesta lintua ei kannata ampua, ettei koira opi hehtaarihaukkujaksi. Raimo kiertää puuta samalla haukkua varovasti lähestyen. Kun etäisyyttä kohteeseen on alle 100 metriä, sivuttaisliike on syytä tehdä kontaten. Vanhat kokeneet linnunpyytäjät opastivat jo muinoin, ettei lintu koe matalana liikkuvaa hahmoa samanlaiseksi uhkaksi kuin pystyssä kulkevaa ihmistä. Nämä opit on monesti koettu toimiviksi. Raimo hakee lintu ensin puolipuusta, mutta teerihän istuu aivan latvassa. Nyt täytyy vain etsiä sopiva ampumapaikka. Noniin, hyvä. Siellähän se on. Hyvä. Siellä. Semmosen kun me saimme. No niin, hyvä. Hyvä. Joo, tämmönen. Kato, hyvä. Hyvä. Noniin. On hyvä, Kaisa, on. Katso. Hyvä. Puukkokin kädessä. Hyvä. Noniin. Tuossa. Tilanteen jälkeen on mukava keitellä kahvit ja nautiskella syksyn ensimmäisestä linnusta. Jekku on Raimon ensimmäinen pohjanpystykorva. Kaveri vailla vertaa. Ei syksyiseen metsään enää ilman koiraa osaisi lähteäkään. Jekku on nyt 6-vuotias, joten mies ja koira ovat parhaassa iskussa molemmat. Nuoruuden touhutus on jäänyt niin isännältä kuin koiraltakin,
ja vankalla kokemuksella yhteistyö sujuu. Ennen hiljentymistä kaamokseen ja pitkään talveen, luonto pukeutuu värikkääseen juhla-asuun. Maisema loistaa kaikilla punaisen ja keltaisen värivivahteilla. Ruskan väriloistoa kestää muutaman viikon, minkä jälkeen syysmyrsky yleensä riipii puut paljaiksi ja kaikki muuttuu hetkellisesti varsin alastomaksi, ennen ensilumen tuomaa valkovaippaa. Eletään vuodenkierron murrosaikaa. Yöttömät päivät muuttuvat talven päivättömiksi öiksi. Metsäkana, Lapissa elämänlinnuksikin kutsuttu riekko, vaihtaa talveksi valkoisen höyhenpeitteen. Parin lepopäivän jälkeen Raimo suuntaa taas lintujahtiin. Aamu on aikainen eikä aurinko ole vielä noussut. Ilma on raikas ja siinä on aimo tuulahdus syksyä. Linnunmetsästyksen viehätys on jahdin ennalta arvaamattomuus. Koskaan ei tiedä milloin haukku pamahtaa ja kestääkö lintu haukussa. Joskus varmatkin lintumaat ovat tyhjiä, aivan kuin maa olisi nielaissut kaiken riistan. Muutaman päivän päästä samat seudut saattavat olla täynnä metsoja ja teeriä. Aina muutaman vuoden välein käy niin, että koko Sompion kiveliö tyhjenee linnuista. Vanhojen uskomusten mukaan linnut lähtivät suurina parvina, milloin koppelot ja metsot, milloin teeritokat tai muut maalinnut vaelsivat itään. Ja mikä itään meni, ei koskaan sieltä palannut. Itä ne vei. Taas jonkin ajan päästä linnunsuku palasi, mutta muualta tuli. Ei koskaan idästä palannut. Tällä kertaa lintu löytyy jo muutamien satojen metrien kulkemisen jälkeen. Koiran haukku rävähtää jostain etumaastosta. Koska ollaan karhumailla, Raimolla on piipussa karhupatruuna valmiina. Ennen lintuhaukulle lähtöä täytyy piippuun vaihtaa lintupaukku. Jekku lumoaa linnun puuhun haukkumalla. Haukun tahdista voi pyrkiä päättelemään, näkeekö koira lintua. Kiivas haukku kielii siitä, että koiralla on näköyhteys lintuun. Haukun kiivaudesta voi yrittää arvella myös haukussa olevan linnun sukupuolen. Yleensä ruskean linnun haukussa on hieman harvempi tahti, mutta mustaa metsoa jekku haukkuu täydellä teholla. Aina koira ei välttämättä saa näköyhteyttä puussa olevaan lintuun, vaan luottaa haju- ja kuuloasteihinsa paikallistakseen kohteen. Joskus riistan voimakas haju tekee tepposen koiralle. Puun juurelta ja puusta voi tulla voimakkaat hajut linnusta, vaikka lintu on jo lähtenyt. Tällöin kyseessä on yleensä linnun hako tai yöpuu. Vanhat koiramiehet sanovat, että mikäli koiralle ei koskaan tule tyhjiä haukkuja, niin ei sille voi tulla hyviä puustalöytäjäkään.
Tällä kertaa koira haukkuu tiheään kuuseen. Kohdetta on vaikea havaita ja haukkupuuta joutuu kiertämään laajan kaaren välillä tähystellen ja kiikaroiden. Maltti on valttia. Ja yleensä mikäli lintu ei aavista vaaraa, niin se lopulta löytyy kyhjöttämästä rungon vierestä tai jonkun oksan typpyrän suojasta. Hyvä. No niin. Hyvä. Joo. Semmonen siellä oli siellä puussa. Ja me nyt lähdemme kahville. Ei se ollutko se koppelo? Ei ollut koppelo siinä. Tämä taitaa olla niin iso kuljettama jalka, että... Tätäkö sinä ootat? Tätä mä varmaan ootan. No niin. Hyvä. No niin. Onnistuneen haukun jälkeen on aika hengähtää ja keitellä kahvit. Kahvinkeitto kuuluu jokaiseen metsästysretkeen. Ei metsässä konsaan niin kiire saa olla, ettei kahvittelemaan ehdi. Siinäpä se kahvi nyt kiehuu. Siinäpä se kiehuu. Tulet on syytä sammuttaa kunnolla, sillä tuulisessa kelissä tuli karkaa herkästi kuivaan kanervikkoon. Kahvittelun jälkeen on aika ottaa suunta kohti asentosijaa, jonka Raimo on katsonut valmiiksi tunturin toiselta puolen. Matkalla sinne on vielä oivia lintumaita. Koira pääsee taas hakuun. Kepeä on Jekun laukka, ja niin pitää ollakin, sillä koira juoksee jahtipäivässä 10 kilometrejä. Monin verroin sen, minkä isäntä kulkee. Vain pieni osa metsäkanalintujen poikasista selviää ensimmäisestä talvesta, joten pyyntipaine kannattaa kohdistaa nuoriin lintuihin. Varsinkin mustanruskean kirjava poikateeri on helppo tunnistaa ja valikoida saaliiksi.
ja jättää mahdollisuuksien mukaan vanhat linnut jatkamaan sukua. Koira tavoittaakin teeripoikueen. Poikateeri istuu avoimella oksalla eikä osaa hahmottaa tilanteeseen liittyvää vaaraa. Lintu on helppo havaita, mutta matka on vielä vähän pitkä. Lähemmäs täytyisi päästä. Kova kohdalla. Teidän poikuus oli siinä, pikkupoikuus. No niin, hyvä. On näin se teeri, joo. Voit sä mennä puukkoon? No niin, kyllä se vaan jekku haukkuu. Joo, hyvä. Hyvä. Koska nyt on jo toinen lintu repussa, Raimo ottaa jekun kiinni ja suuntaa suoraan kohti asentopaikkaa. Vanha keino, jota pitkin Raimo kulkee, kiertää Moskun vanhan asuinkentän kautta. Mosku hallitsi näitä kiveliöitä 100 vuotta sitten ja teki yhdessä kenraali Walleniuksen kanssa kuuluisia retkiään syrjäisiin kairoihin, milloin Suomen, milloin Venäjän puolelle. Moskun ja Walleniuksen retkistä on jäänyt jälkipolville lukuisia kiehtovia tarinoita ja vanhan maailman aikalaiskuvauksia. Paljon oli tälläkin perällä kulkijaa Moskun aikaan. Oli tukkijätkiä, uittoporukoita, poromiehiä, metsästäjiä ja jos jonkinlaisia onnenonkijoita. Kaikki saivat kortteerin Moskun kievarista, kuten siihen aikaan oli tapana. Mosku eli Aleksi Hihnavaara oli itsessään ristiriitainen hahmo, mutta se on kumminkin varmaa,
että Mosku oli henkeen ja vereen poro- ja erämies, joka selvisi Pohjolan ankarimmissakin oloissa vaivatta. Siinä on Jekku kuule Moskun vanha vene. Tällä olisi hyvä meidän luirolla käydä kattelemassa mitä sillä näkyy. Täällä on savusauna. Savusauna täällä. Musta. No niin, tämmönen sauna täällä on. Katoppa semmonen sauna. Savusauna haisee savulle. Savulle haisee. Joo. Joo. Siinä se on kuule Mosku Kylpen. Aikamme legenda. Laavun pystytyksen jälkeen on aika hengähtää ja muistella edellisen syksyn tapahtumia. Isäntä taisi tuolloin ampua noidutun koppelon. Kun ensimmäinen luoti ei tavannut, niin olisi pitänyt antaa linnun mennä. No niin, koppelohan siellä oli. Pyrkele kuuhiin meni. Mikäli riettaan henki siinä asusti, mutta sen syksyn metsästykset päättyivät tuohon laukaukseen. Jo heti kohta pudotuksen jälkeen koiran surkea parkaisu säikäytti Raimon todella. Mihin sä juoksit? Kantonko? Eihän siinä saatan ollut ampiasta tai käärmettä. Näet.
Se on niinku käärme olisi pistänyt. En tiedä. Olisiko se nyt voinut olla käärmettä tähän aikaan? Kummemmissa kivikossa oltiin silloin toissa päivänä. Ei auttanut kuin tehdä tulet ja yrittää ensiavulla koiran oloa parantaa. Myöhemmin eläinlääkärissä selvisi, että koiralta oli lapa revähtänyt, joten ei sen kanssa mettään enää sinä syksynä päässyt. Levolla koira kumminkin parani ja nyt on taas kaikki hyvin. Illan hämärtyessä erämaa hiljenee. Moderni maailma on jossain tavoittamattomissa. Täällä suuren kairan keskellä, asentotulien äärellä voi aistia häivähdyksen luiron korpien vanhasta elämästä. Metsässä ja tulilla Mosku, kuten kaikki muutkin vanhan maailman sompiolaiset miehet, viettivät suurimman osan vuodesta. Poroja paimennettiin ympäri vuoden, eikä laavua tai kotaa kummempaa suojaa ollut. Pyyntiretket saattoivat siihen maailman aikaan kestää viikkoja ja suuntautua useiden peninkulmien päähän, kauas Venäjälle. Raimon isosetä Pärrä oli viimeisiä lähes täysin luontaiselinkeinosta elantonsa saaneista ihmisistä Sompiossa. Loppuun asti erakkona hän eleli näillä kairoilla ja otti luonnosta tarvitsemansa. Mikällä siinä jalassa on? Vielä vähän tässä juoksemme tänä päivänä. Sieltä kainalosta. No niin, hyvä. Hyvä. Otamme kahvinkeittoa. Haukkuvan koiran tehtävänä on etsiä lintu maasta tai puusta ja haukulla lumota lintupaikoilleen. Haukku ilmaisee miehelle koiran ja linnun sijainnin samalla peittäen lähestymisestä aiheutuvia ääniä. Hyvä koira katseellaan merkkaa tarkasti puun, jossa lintu istuu.
Koira saa Metsosta uusinta haukun. Raimon pahaksi onneksi Koppelo lähtee karkuun ja koira säntää perään. Raimo tietää, että mikäli Koppelo ei jää ihan lähelle puuhun istumaan, niin Jekku palaa haukkumaan Metsoa. Vittu, siivet alta meitä. Tipahtaa. Tuolille meni. Hyvä. No niin. Tää tukehunutkin hyvän työntekijäksi taas, kun aina otti, kun uusi lintu lähti. Hyvä. No niin. Tämmönen homenokka. Katoppa. Tämmönen. Älä koske niin. Tämmönen. Joo, hyvä. No niin. Hyvä. Tämmönen. Moskun aikaan vesistöt olivat tärkeitä kulkukeinoja. Veneellä saattoi kuljettaa suuriakin lasteja pitkin 1000-mutkaista luiroa. Luiro saa vetensä kaukaa Saariselän tuntureilta. Tuntureiden valta loppuu Karapuljun maille ja sitten alkaa loputon aapojen maa. Luiro on erämaan virta, joka kiertää pitkänä keinona kaartonsa korpien ja aapujen sivuitse. Hiljalleen Luiro juovoo ja kerää voimaa siihen yhtyvistä puroista ja pienistä joista. Muinoin venettä sauvottiin vastavirtaan pitkillä sauvoimilla ja myötävirtaan saatettiin jo soutaakin.
Luiron varressa, rannattomien aapasoiden keskellä on metsäinen kaarto, Raimon kotamaa. Tänne hän silloin tällöin rakentaa vanhaan malliin kodan asennoksi ja tekee siitä pyyntiretkiä läheisiin outamaihin. Kodan pystyttämisessä on oma vaivansa, mutta toisaalta se on erinomainen asumus. Jos asentoa on tarkoitus useasti siirtää, niin silloin laavu tai nopeasti pystytettävä vaelluskota on paikallaan. Mikäli asennolla on tarkoitus viettää useita öitä tehden siitä päiväretkiä lähimaihin, niin silloin voi rakentaa jo ruoteiden varaan vankemman kodan. Vanhan sompion aikaan pyytömiehillä oli vakioasentopaikat ja niillä kodan ruoteet valmiina odottamassa. Asennolta lähtiessä kaulattiin petäjä kelottumaan, jolloin asentopaikkojen äärillä oli aina kuivaa poltopuuta saatavissa. Umpikota antaa kodikkaan suojan sateisellakin kelillä. Kodan kaltainen asumus on ollut muinoin käytössä kaikilla pohjoisilla alkuperäiskansoilla. Suomenlapista kota hävisi vakinaisena asumuksena vasta puoli vuosisataa sitten, mutta on edelleenkin käytössä tilapäismajoitteena porohommissa. Muutako tulen tekkoja istumaan tänne sisälle? Onko kylmä? Niin, hyvä. Siinä kyllä kohta lämpiä. Lämpiä kohta. Pienen varusteiden kuivattelutauon jälkeen on vielä aikaa ennen pimeän tuloa käydä heittämässä lähimetsässä pieni mutka lintujen perässä. Illaksi olisi vielä mukavaa ampua keittolintu. Eikä aikaakaan kun kairassa raikaa taas ja kun heleä haukku. Kappelahan siitä löytyy. Hyvä, no niin. Noita semmosia. Joo. Hyvä, no niin. Sieltä meni vähän jaloilta, no niin. Hyvä. Hyvä. Oliko tämä poikalintu tämäkin? Kyllä se on poikalintu. Hyvä.
Jo porisee pyytömiehen kodalla keitistangossa lintuvelli vanhaan malliin. Väkisinkin tulee mieleen tarina näillä seuduin muinoin asustaneesta Lapinvelhosta, Akmeelista. Noita romulla ja loitsuilla tuo vanha noita loihti itsensä loveen, jolloin saattoi laukkoa pitkin kairoja hukkana, lennellä tunturien ääriin kotkana ja juovaa pitkin luiroa lohena. Tarkkana piti muinoin olla, ettei väkevää noitaa suurta tietäjää suututtanut. Noita konsteillaan saattoi vanha äijä vihamiehensä kirota, riettaan lähettää riesaksi. Vanhan sompion aikaan kaikki onnettomuudet ja sairaudet tulkittiin noitien tekosiksi. Eikä niistä päässyt irti muuten kuin vieläkin mahtavamman tietäjän avulla, joka saattoi vapauttaa kirouksista. Nykyaika on tietäjät ja noidat hävittänyt, mutta vieläkin joskus kuulee tarinoita vanhoista äijistä, jotka osaavat muinaisia parannusloitsuja ja vanhoja taikoja.